Evankelioiminen. Kirje roomalaisille 1:16 sanoo, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Ensin tarkastelemme lyhkäisesti, mitä on evankeliumi. Evankeliumi on hyvä sanoma, evankeliumi on ilosanoma. Ja meille monille tuttu pienoisevankeliumi, evankeliumi Johanneksen mukaan 3:16, muutamme yhteen jakeeseen on sisällytetty koko evankeliumi. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainut syntyisen poikansa, ettei yksikään, joka uskoo häneen, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Eli Jeesus tuli maailmaan, että me koskaan joutuisi kadotukseen, sinä ja minä. Jeesus antoi henkensä ristillä, hän oli pahoinpideltynä, hän oli runneltuna ja pilkattuna. Ja kun Jeesus antoi henkensä, niin hän 3. päivänä nousi ylös kuolleista ja hän näyttäytyi 40 päivän ajan jopa yli 500 ihmiselle. Hän meni isän luo takaisin ja hän lupasi lähettää meille, jotka uskomme häneen, pyhän hengen, eli Jumalan 3. persoona. Eli Jeesus valitsi rakastaa sinua, vaikka sinä et rakastanut häntä. Jeesus valitsi pelastaa sinut, koska sinä et voi itse pelastaa itseäsi. Kirje roomalaisille 3:23 sanoo, että me olemme kaikki Jumalan kirkkautta vailla, koska me olemme kaikki syntisiä. Eli jokainen meistä on rikkonut Jumalaa vastaan. Me emme pysty sovittamaan itseämme hyvillä teoilla. Monet ihmiset vetoavat siihen, että minä en valehtele, siksi minä pääsen taivaaseen. Tai minä teen hyvän tekeväisyyttä, siksi minä pääsen taivaaseen. Ihminen yrittää löytää monia eri teitä taivaaseen. Mutta evankeliumi on sitä, että Jeesus tuli, kantoi sinun syntisi. Kantoi sinun rikkeesi, mitä olit tehnyt Jumalaa vastaan, ihmisiä vastaan. Ja siksi kukaan meistä ei itse voi päästä taivaaseen muuta kuin uskomalla Jeesuksen Kristukseen. Uskomalla häneen me saamme iankaikkisen elämän. Ja Jeesus itse sanoi, että hän on tie isän luokse. Evankeliumi Johanneksen mukaan 4:6, Jeesus sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kautta. Siksi lakkaa etsimästä toista tietä. Ei ole toista tietä. Niin laulun tekijäkin sanoo, ei ole toista tietä, ei oo, ei ei. On vain yksi tie taivaaseen, ja tuon tien nimi on Jeesus Kristus. Hän avasi tien isän luokse. Ja kaikille, jotka ottavat hänet vastaan, niin Raamattu sanoo, että hän antaa voiman ja oikeuden tulla Jumalan lapseksi. Oi miten ihana hyvä sanoma evankeliumi onkaan. Ajatella, että me saamme tulla Jumalan lapseksi. Me saamme kuulua sen jälkeen hänelle. Ja evankeliumia tarjotaan jokaiselle ihmiselle, eli mahdollisuutta pelastua. Saat tulla sovintoon Jumalan kanssa. Ja Raamattu sanookin, että me Jumalan palvelijat, me pyydämme, antakaa sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Tämä on evankeliumin sanoma ja kun tulet Jeesuksen luokse niin, ja tulet sovintoon hänen kanssaan, niin hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Saat aloittaa aivan uuden elämän. Saat jättää syntitaakkasi, riippuvuutesi, häpeäsi, epäonnistumiset. Saat aivan kaiken jättää ristin juurelle. Minulla on omakohtainen kokemus tuosta, kun 16 vuotta sitten sain tulla Jeesuksen luokse. Ei ollut kuin rikkinäinen elämä, mitä tarjota. Rikkinäinen sydän. Syntiä oli paljon tullut tehtyä. Ja ajattelin, että en varmaan edes kelpaa, enkä kykene elämään uskovaisen elämään. Mutta siinä hetkessä, kun polvistuin ja pyysin syntini anteeksi, niin todella se synnin taakka, se saasta lähti pois ja sain kokea vapautumisen ihmettä. Sinä, joka kuuntelet tänään tätä, olet nyt tänään kuullut hyvän sanoman, eli evankeliumin. Ja tätä kutsutaan evankelioinniksi. Meidät on kutsuttu kertomaan tätä hyvää sanomaa. Oswald Mitt sanoi tällä tavalla,
Miksi joidenkin tulisi kuulla evankeliumi kahdesti, kun toiset eivät ole kuulleet sitä kertaakaan? Tätä hyvää sanomaa Jumala on kutsunut sinut ja minut viemään eteenpäin. Nyt kun katselet tuota maisemaa tässä minun taustalla, minun selkäni takana, niin tässä on monenmoista maisemaa, mutta siinä on myös kirkkomaa, hautausmaa, mikä muistuttaa, mistä evankeliumissa todella on kyse. On kyse siitä, että kerran tämä elämä täällä ajassa päättyy ja alkaa ikuisuus. Ja joku luulee että, ja ajattelee, että elämä lakkaa siihen, että kun sanotaan, että siihen, mikä puu kaatuu, siihen se maatuu. Mutta tämä ei ole ihmisen kohdalla sillä tavalla, että siihen, mikä ihminen kaatuu, siihen se jää. Vaan kun elämä täällä päättyy, niin silloin se vasta alkaa ihmisellä. Ja tämän elämän aikana meillä annetaan mahdollisuus valita, missä me vietämme ikuisuutemme. Ja nyt seuraavaksi haluan puhua sinulle evankelioimisesta. Ja evankeliointi, kreikan kielellä euangelizo, on tuon hyvää sanomaa. Eli me tuomme hyvää sanomaa ihmiselle. Me tuomme toivon sanomaa. Me tuomme elämän sanomaa. Ja se sanoma on se, että kun uskot Kristukseen, sinä pääset taivaaseen. Jeesus oli erään kerran Galileajärven rannalla. Hän näkee siellä Pietari ja Andreaksen kalastamassa. Jeesus sanoi heille evankeliumin Markuksen mukaan ensimmäinen luku 17 ja 18 jae. Seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. He jättivät verkkonsa ja lähtivät seuraamaan häntä. Eli Jeesus kutsuu ammatiltaan kalastajat seuraamaan häntä ja sanoo, minä teen teistä ihmisten kalastajia. Eli pyydykset vaihtuu. Ei enää kalasteta kalaa, vaan nyt aletaan kalastamaan ihmisiä. Ja hän kutsui heidät evankelioimaan. Hän kutsui, tulkaa, seuratkaa minua. Ja hän opettaa heistä ja tekee heistä ihmisten kalastajia. Eli kertomaan evankeliumia, todistamaan. Ja me näemme tässä, että evankeliumi on lähtöisin Jumalasta. Hän on antanut meille mallin omassa sanassaan ja hän on antanut myös meille Pyhän Hengen voiman. Ja kuka olisikaan parempi kertomaan evankeliumia, tätä hyvää sanomaa, kuin ihminen, joka on itse kokenut sen muutoksen. On vastaanottanut Jeesuksen Kristuksen, kokenut uudesti syntymisen, kokenut kuinka Pyhä Henki on tullut sisälle asumaan ja on uudesti synnyttänyt ihmisen. On katkaissut synti elämästä monista niistä, mitä on ollut riippuvaisuuksia. Samalla me sitten ajattelemme, no, mutta kun me olemme vajavaisia, niin miksi Jumala meille sen uskoi? Hän kutsui kalastajat, hän olisi voinut kutsua senään uskonnolliset johtajat. Tulkaa ja seuratkaa minua, minä teen teistä ihmisten kalastajia. Saakoon tuo puhua meille tänään, että Jumala kutsuu jokaista ja jokainen meistä on kutsuttu todistamaan uskosta Jeesukseen Kristukseen. Eräs mies, kun hän halusi tulla uskoon, hän jutteli saarnamiehen kanssa ja hän sanoi tällä tavalla tälle saarnamiehelle, minä haluan tulla uskoon, mutta sano minulle, eihän minun tarvitse koskaan sitä kertoa kenellekään. Ja tämä saarnamies oli viisas, hän sanoi, no ei tarvitse. Ja niin he rukoilivat ja tuo mies antoi elämänsä Jeesukselle. Ja kun tuo mies iloissaan lähtee tuosta hetkestä ja hän koputtaa kotiovelle ja vaimo avaa oven, niin hän ensimmäisenä sanoo vaimolle, kuule vaimo, minä olen tullut uskoon. Niin kauan se pysyi salassa häneltä. Myöhemmin tästä miehestä tuli myös ihan seurakuntatyöntekijä, pastori, ja ei hän voinut olla vaiti siitä, mitä hän oli kokenut ja mitä hän oli saanut Jumalalta. Ja näin se kuuluu olla. Meidän muuttunut elämä alkaa olemaan todistus. Se, mitä me olemme kokeneet sisäisesti, se alkaa olemaan evankeliointia muille ihmisille. Ja Jeesus on kutsunut meidät kertomaan tätä hyvää sanomaa evankelioimaan. On erilaisia tapoja evankelioida. Sinä voit kutsua ihmisiä kokouksiin. Välillä järjestämme kaduilla tilaisuuksia. On erilaisia laulutilaisuuksia. Voit kutsua kaffille ystäviä, kavereita, naapureita, kertoa heille. Voit auttaa ihmisiä, jotka tarvitsevat apua. On monenmoista tarvetta ihmisillä taloudellisesti tukea, lohduttaa, kuunnella, rukoilla heidän kanssaan. Voit kirjoittaa nettiin, paikallislehteen, voit jakaa traktaatteja, järjestää lasten, nuorten tapahtumia, on kotikokoontumisia, radio-ohjelmia, some ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli
Mahdollisuuksia on julistaa evankeliumia ehkä enemmän kuin koskaan aiemmin. Ja rakkaus löytää aina tavat kertoa eri tavoilla Jeesuksesta. Ehkä meidän ongelmamme tänä päivänä on enemmän kuitenkin se, että me emme evankelioi. Me pidämme tämän kalleimman sanoman yksityisenä, me pidämme sen salassa ja me ehkä jopa häpeämme sitä. Jos me uskoisimme yhtä paljon kadotukseen kuin taivaaseen, niin me emme haluaisi piilottaa tätä hyvää sanomaa. Me emme haluaisi hävetä sitä. Ja kun me lakkaamme häpeämästä sitä, eli evankeliumia ja evankelioimista, niin evankeliumin sanoma muuttuu voimaksi jälleen meidän elämäämme. Reinhard Bonnke, edesmennyt evankelista, hän kuvasi hyvin, hän kuvasi seurakuntaa, hän vertaisi sitä, että se on kuin risteilyalus, missä on kaikki herkut, mitä voi ajatella. Siellä on kaikki mahdollisuudet. Ja tällä risteilyaluksella on muun muassa, siellä on pelastusveneitä, siellä on pelastusliivejä, siellä on kaikki mahdolliset, on varauduttu kaikkeen, mitä voi tapahtua. Ja tapahtuu niin, että käy myrsky merellä, ja tämä risteilyalus on turvassa, eli seurakunta. He ovat siellä sisällä, ja he pitävät laulutilaisuuksia, veisaavat virsiä ja keskustelevat siellä. Heillä on hyvä olla. Ja he eivät näe sitä, kuinka ulkona merellä myrskyä ja monien ihmisten laivat ovat rikkoutuneet ja he ovat hukkumassa mereen. Ja tämä kuvastaa sitä, että maailmassa ihmiset ilman Kristusta ovat hukkumassa ja seurakunta on vain sisätiloissa. Ja vaikka tällä laivalla on kaikki valmiudet, tällä risteilyaluksella, kaikki valmiudet vastaa näiden ihmisten hätään, niin he eivät laske pelastusveneitä ja lähde liikkeelle. Ja tätä ei ole Jeesus kutsunut meitä tekemään, vaan Jeesus on kutsunut meidät menemään maailmaan. Hän on kutsunut meidät menemään kaikkelle maailmaan julistamaan evankeliumia, pitämään esillä tätä hyvää sanomaa. Ja vaikka ihmiset kaikki eivät sitä otakaan vastaan, niin meidän tehtävä ei siltikään lakata julistamasta, evankelioimasta. Vaikka monet ihmiset kokevat vainoa sen tähden, että he tuovat evankeliumia esille, he eivät lakkaa kertomasta evankeliumia. Vaan evankeliumi, siinä on se sanoma, mikä tuo ihmiset kuolemasta elämään. Tästä sanomasta me emme voi olla vaiti, vaan meidän tulee pitää tätä esillä. Se on rakkauden sanoma. Ja haluan oikein meille tänään jättää jotain ajatuksia tästä, että me voisimme lähteä seurakuntina uskovina ihmisinä uudelleen evankeliumin asialle, uudelleen julistamaan evankeliumia, uudelleen pitämään esillä Kristusta ihmisille. Ja vaikka sanoma rististä on hullutus maailmalle, mutta meille, jotka uskomme, se on Jumalan voima. Ja ystävät, tämä hullutus, kun ihmiset ottavat vastaan, se muuttuu voimaksi heillekin. Evankeliumin sanoma on muuttunut 2000 vuoteen. Se on edelleen sama. Se on sama sanoma, minkä kanssa Pietari tuli ulos silloin helluntaipäivänä. Se on sama sanoma, minkä kanssa Paavali lähti liikkeelle ja monet edeltä menneet ovat kulkeneet tämän sanoman kanssa ja ovat saaneet nähdä, kuinka miljoonien ihmisten elämä muuttuu ja he uudesti syntyvät Jumalan lapseksi. Jeesus sanoi opetuslapsille, kun he tulivat kalastamasta, Luukkaan evankeliumi 5. luku, jae 4-6. He tulevat kalastamasta, ovat koko ajan olleet kalastamasta. Jeesus sanoi heille, soutakaa vene syvemmälle. Niin Pietari vastaa, että me olemme koko yö jo kokeilleet ja mitään emme ole saaneet. Mutta kokeillaan vielä. Ja niin he lähtevät soutamaan syvemmälle. Ja ystävät, kun he heittävät verkot, niin kalaa tulee. Ja tämä puhuu minulle sitä, että meidän on uskallettava joskus jättää ne tutut rantavedet, ne tutut pintavedet, missä me olemme olleet. Ja meidän on uskallettava lähteä syvemmälle evankeliumin sanoman kanssa. Meidän on uskallettava lähteä jopa niille alueille, mikä on pelottanut meitä. Ja kun me heitämme evankeliumin verkot, niin me voimme nähdä, että tulee kalaa. Ja meidän tulee lähteä rukoillen liikkeelle. Joku on joskus sanonut, että jos olisi kaksi kiskoa ja ne kaksi kuvastavat rukous ja evankeliumi. Jos sinä vain rukoilet, niin silloin sinä pyörit kehää. Mutta jos sinä rukoilet ja julistat evankeliumia, niin se menee eteenpäin näillä raiteilla koko aika. Ja niin evankeliumin on tarkoitus mennäkin eteenpäin. Siksi rukoile julista evankeliumia. Rukoile julista evankeliumia. Ja näin se menee eteenpäin. William Seth
kirjoitti tällä tavalla: laiva on turvassa satamassa, mutta laivoja ei ole rakennettu sitä varten. Eli se on rakennettu sitä varten, että se lähtee liikkeelle. Evankeliumi on sitä varten, ja se on annettu sinulle ja minulle, että se menee eteenpäin. Ja miten ihana, että me tulemme tähän kolmanteen kohtaan, minkä haluan tuoda sinulle esille. Jumala antoi meille voiman evankelioimiseen ja todistamiseen. Hän antoi meille voiman siihen. Ja nyt luen sinulle apostolien tekojen ensimmäisen luvun, jae 4, 5 ja 8. Jeesus sanoi: älkää lähtökö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Ja sitten jae 8. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa, että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Ja ystävät, niin tapahtui, kun Jeesus puhui, ja sen jälkeen Jeesus lähti takaisin taivaaseen, ja he menivät odottamaan Jeesusta tätä lupauksen toteutumista yläsaliin, ja niin me luemme apostolien toisesta luvusta ensimmäistä jakeista, kun helluntaipäivä oli tullut, niin taivas tuli humaus, ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka laskeutui, ja he kaikki täyttyivät Pyhällä Hengellä. Aamen. Näin tapahtui heille. He olivat nyt tuolla yläsalissa ja he olivat odotuksessa siellä niin, että voi Jumala, se lupaus, minkä Jeesus jätti, kumpa se toteutuisi. Ja niin tapahtui 10 päivän jälkeen. Ja me näemme suuren muutoksen, mikä tapahtuu sen jälkeen. Siellä on 120 ihmistä yläsalissa koolla. Ja kun he täyttyvät Pyhällä Hengellä, siitä oli merkkinä, he puhuivat uusin kielin. Ja sen jälkeen he tulivat nyt lukittujen ovien takaa pois, he alkoivat julistaa evankeliumia. Ja me näemme heti helluntaipäivänä, kun Pietari alkaa julistamaan Pyhän Hengen voimassa, niin 3000 ihmistä tulee uskoon. Me hetken päästä kuulemme eteenpäin apostolien tekojen 5000. Ja ystävät, sieltä evankeliumi lähti liikkeelle, sieltä Jerusalemin kaduilta. Ja se on tähän päivään asti kantanut, ajatelkaa. 2000 vuotta. Ja ystävät, ellei siinä olisi ollut Pyhän Hengen voimaa mukana, se olisi koskaan saavuttanut meitä. Se olisi jäänyt alkutekijöihin, se olisi jäänyt sinne, kun Jeesus lähti taivaaseen. Opetuslapset eivät välttämättä olisi koskaan lähteneet ulos sieltä lukitte ovien takaa. Mutta kun Jumalan henki tuli ja puki heidät voimalla, että he voivat olla todistajia, niin he saavat rohkeuden lähteä liikkeelle ja he saavat rohkeuden lähteä todistamaan. Ja sama on voimassa tänäänkin. Tänä päivänäkin se on voimassa. Ja vaikka meillä on tämä hyvä sanoma, me tarvitsemme Pyhän Hengen voiman. Ja me Pyhän Hengen voima ja osallisuus evankeliumissa, se on ehdoton. Me emme muuten selviä, ellei meillä ole Pyhää Henkeä. Vaikka me oppisimme kertomaan kuinka hienosti evankeliumin tahansa, kaikilla erilaisilla tarinoilla, havainnollistamisella ja niin edelleen, mutta ellei meillä ole Pyhän Hengen osallisuutta, niin silloin evankelioimisemme on turhaa. Koska evankelioimissa Pyhä Henki osoittaa ihmiselle syntisyyden. Sinä tarvitset Kristusta, sinä tarvitset pelastusta. Hän saa aikaan synnin tunnon. Hän saa aikaan sen, kun ihmiset kuulevat evankeliumin sanan julistuksen, se usko alkaa heissä herätä pikkuhiljaa. Se saa aikaan sen, että synnin siteet, kahleet katkaistaan. Pyhä Henki saa aikaan sen, että ihminen uudesti syntyy Jumalan lapseksi. Me emme voi koskaan irti ottaa Pyhää Henkeä evankeliumisesta, vaan se on kuin kiinni ommeltu siihen. Me tarvitsemme sen. Ja uskon siihen, kun Pyhän Hengen osallisuus tulee uudelleen voimakkaasti evankeliumin julistuksen ylle, niin meidän aikakautena me tulee nousemaan uudestaan miehiä ja naisia, että me kuulemme, kuinka ihmiset tulevat Kristuksen luokse. Pyhän Hengen voima todistamiseen, se kuuluu jokaiselle uskovalle. Se ei vain kuulu seurakuntatyöntekijöille tai evankelistoille. Todistaminen evankeliumin on jokaisen uskova juttu. Niin kuin Jeesus kutsui kalastajat, tulkaa, minä teen teistä ihmisten kalastajia. Hän olisi voinut kutsua uskolliset johtajat, joilla on enemmän tietoa ja taitoa, mutta hän osoitti, että jokainen on kutsuttu. Sinä olet kutsuttu ja minä kertomaan.
Evankeliumin arjessa saavuttaa eniten ihmisiä. Siksi haastan sinua evankeliumia todistamaan. Kukaan ei voi ottaa sinun paikkaasi sukulaistesi, ystäviesi, naapurisi keskellä, vaan ne on sinulle uskottu. Pidä sinä huolta siitä, että he kuulevat evankeliumin sanoman. Ja tärkeää on tämä, me usein etsimme uusia tapoja ja keinoja evankeliumiseen. Ja me usein aloitamme siitä, että me uudistamme ulkoasuja seurakunnassa, me uudistamme kokouksen menoja, kuinka me ne toteutamme. Mutta meidän tulisi ensin uudistuttava hengellisesti. Ensin tulisi sisältä lähteä se uudistus. Ja meidän tulisi rukoilla ja etsiä Jumalan tahtoa, että Pyhä Henki osoittaa meille ne uudet tavat tavoittaa ihmisiä. Ja me saisimme sen Pyhän Hengen osallisuuden evankelioimiseen. Ei se, että meillä on vain kauniit ulkoasut ja erilaiset, vaan meillä olisi sen, se sanoma, evankeliumi ja meillä olisi Pyhän Hengen osallisuus. Niin siinä on jo se, millä ihmiset tulevat Kristuksen luokse. Ja ajatelkaa sitä, että kun helluntaipäivänä uskovat lähtivät liikkeelle, he lähtivät todistamaan, he muuttivat koko maailman. He saavuttivat evankeliumilla koko maailman, vaikka heillä ei ollut ei lentokoneita, ei junia, ei autoja, ei puhelimia, heillä ei ollut mitään näistä. Mutta heillä oli antautunut sydän Kristukselle. Ja heidän sydämessään paloi Pyhän Hengen tuli kertoa Jeesuksesta ihmisille. Ja sitä tulta ei voinut sammuttaa, ei vainot. Ei sitä, että uskovia tapettiin, otettiin kiinni Stefanos ja hänet kivitettiin kuoliaksi, kun hän todisti. He jatkoivat eteenpäin, rukoile, julista evankeliumia. Ja Pyhän Hengen kasteen jälkeen on tärkeää, pidä huolta Jumalasuhteestasi, rukoile edelleen, pysy sanan opetuksessa, täyty uudelleen ja uudelleen Pyhällä Hengellä, niin silloin evankeliumi menee eteenpäin evankeliointi. Ilman Pyhää Henkeä me emme koskaan pysty muuttamaan maailmaa, vaan kun se on meillä osallisena evankeliumin julistuksessa, niin me pystymme siihen. Ja sitten haluan viimeisenä jättää sinulle Reinhard Bonken sanat. Tyhjentäkää helvetti, täyttäkää taivas. Ensimmäinen. Sitten John Keith Falconer sanoi 19-vuotiaana. Minulla on vain yksi elämän kynttilä poltettavaksi. Ja poltaisen mieluummin maassa, joka on täynnä pimeyttä, kuin maassa, joka on täynnä valoa. Evankeliumi on valo pimeälle maailmalle. Se on vastaus tämän päivän pimeyteen, syntiin, sekasortoon. Ja meillä on annettu yksi elämä, ja se on kuin tämä kynttilä. Minun elämäni kynttilä, se on lähtenyt käyntiin 38 vuotta sitten. Minä en tiedä, koska se päättyy. Mutta minä haluaisin viedä tämän elämän aikana valoa ihmisille, eli evankeliumia. Pyydän sinuakin, lähde sinäkin viemään. Jumala kutsuu sinua. Hän kutsui ennen ja hän kutsuu tänään. Hän uskoi evankeliumin meille ihmisille. Ei lakata julistamasta, ei lakata todistamasta. Siunausta sinulle.